miettiä, millainen vakata on pitkästä aikaa. Täytyy tehdä laskelma, mikä on toi vakauspiste. Sillä lailla juhliko suomalaiset kokkoon ja saunaan. Niin tää lähinnä tää just nää ryppää niinku suomalaiset kokona itseänsä laittaa järve. Itämerä. Tällä, että millain norjalaiset juhlivat? Me ollaan jo tuolla. Tuo.
Eiköhän joku veikkauksen lohda. Villeesti vanat. No. Arokaa tauti. Nyt Suomessa. Joo. Loppukulmaa.